Tervih teille, hyvät katsojat. Minä Olga Ognjeva. Kutsun teidät katsomaan Lehtin minä läkköilijä programmoa Karjalan paikan nimilöi ja karjalaisiin sugu nimilöi. Suvi Karjalas, ei mugaloitton Petroskon linnas päi, priežian rajonas, mangan da nožarvin välil, on kaskis niemen kyllä. Se on sijoitunnuhes saman nimisen järvin rannalle. Järvis on puhtas valgei vesi, sidon ei ju kaloa. Tämä randu on tovin choma. Kaskis niemis ympäri on meneti jemi pienempiä lambistu. Vähille jogahisen rannal on, libo enne on ollu oma kyläni. Kujammui karjalaiset tuldi kaskis niemen chupul, da mizon roittu nemmien kohtien nimet, tii justattu ielleh. Talvel kaskis niemi on ylen hillu da rauhasu. Harvas truvas nousou savu. Harvas pihas on suomittu troppazet. Kaskis niemeläinen Larisa Savelyeva on yksi neljästostu henges, kedeli tähkyläs ympäri vuven. Kaikki niemi liin. Rodivuin koban ovas. Loitamme vähäisiä 4 kilometriä tietäin. Eli tässä kaikki niemi pochti. Karjalaiset tuli vähän oli rahvastu tuli jo. Yhtä laikua oli, vot, kun se potsobno tuli, että vot, siitä oli, mutta oli tuolla rahvastu, конечно, karjalaiset. Da, nykyään karjalaiset kaikki jo kuolti, vahnat rahvas. 2-3 henkeä vaikka meidät tässä jäi karjalastu. Tuosta oli tuolla venäläiset. Ei malta tätä paista, ei tätä, minä muka sanoisin. Kaskis niemi on muga sanottulu järvi kylii. Se seisoo saman nimisen kaskis niemen järven rannal. Sanaksi järvel on 33 suordu. Suordu oldi kai ennen revoluutsiidu, kai oldi chasnoit. Yksi suori oli sepän suori. Vien voinan jälkeen oli oldi pellot, se kasvatetti villua. Oli toroin suori, suurempi oli kuin tämä sepän suori. Oli holopan suori. Kai suoret oldi, suuret suoret, kun tuot oldi, se oldi siis niinku omat suoret. A sit kun tuldi kolhozat, ne suoret otettiin, ne oldi kaikki kolhozat kuulutti. Karjalaiset ensimmäi eloitetti järvidä jugirannat. Nimidä muudu ei pie karjalaisel. Vai olis lähel metsy, da ikkunas negys vesileikkymäs. Mis bon tullu kylän nimi? Sanottiin ennen mukaan, että kaskisniemi on poltettu siellä. Rahvas tuli tänne elämään, metsä oli, metsä poltettiin, sitten ruvettiin tässä. A niemi on siellä jälleen meillä. No siellä ei ollut yksi kodinen seisoo siellä. Ennenhän Karjalassa ylinäjällä viettiin kaskia ja kasvatettiin nagristu. Ja minun muomotta kai sanottiin, minä aina kysyin, ainoastaan kysyin, kuspä on tämä Kaskisniemen nimi tullut. Sanottiin mukaan, viettiin kaski, peltolle asuttiin ja kasvatettiin nagristu. Siinpä lähtikin Kaskisniemi. Kaskia Karjalas ajettiin vielä 1930 vuosilki, jos kuisida kiellettiin vallan pidäjät. Kaski, libo huhtu, loittiin sen tämän virstan pieskyläs, lehti metsy rindehel. Yhtenny von leikattih kai puudda tuhjot, sit pandih tukkuloih kuivama. Vuven mendy poltettih, kerättih kai kivet. Siden zivon huhtale kylvettih ruistu libo ozroa, tossu von kagroa libo nagristu. Kahten kolmen vuven peräs huhtu hyllettih. Konzu sit kohtas uvesah kasvoi koivikko libo huovikko, nenga kahten kymmenen vuven peräs sit voidih uvesah ajua kaski. Kasken ajo oli jygimi rodaloi, sen pieles se ainoa tarvitsi eijän uuttu metsy muodu. Tämän perje karjalaiset jovutti siirtymäksen etsioh uusille paikoille. Ja tämä niemi, joka tuolla takana näkyy, niin ilmeisesti onkin juuri se sama niemi, jota sanottiin Kaskisniemiksi. Itse nimi kertoisi siitä, että jos sen olisi pitänyt asua niiden ihmisten, jotka tätä kaskimaata viljelivät. Kaskisniemen järven nimi osoittaa erinomaiseksi. Eihän joka tostu järviä Karjalas nimitetä niemeksi. Järvien nimet, jotka liittyvät kyliin nimiin tai perustuvat niihin, niin todellakin nämä ovat toissyntyisiä, sekundaarisia
kylän mukaan. Mutta mikä tämä nimi on ollut aikaisemmin ennen sitä? Tämä vanha nimi ei ole kansanmuistissa säilynyt. Vanhoihin 1700-luvun lopun karttoihin tämän järven nimeksi on laitettu Viedlisera. Tämä on hyvin kiehottava ajatus ajatella, että tämä on niin kuin tämän tunnetun Vieljärven kaima. Jos sitten karttaan ei ole sattunut jonkinlainen virhe. En osaa nyt ihan tarkkaan vastata todellakin, mikä tämä on, mutta panee ajattelemaan. Tämän seudun järvet, nämä on kaikki tällaisia aika pienehköjä järviä. Tämä on muita suurempia. Ja voisi ajatella, että täällä on ollut jokin vanha nimi. Kaskesniemi oli sellainen kylä, kun oltiin skolat, oli skola, oli сельской совет, такой санота, оли амбулатори, оли клубу, кирикес оли, оли лоитту клубаксе. А кай нема тоизет кюлят, кюлят, олди кявди айна каскезнеме пруазнекой, кявди да пуаксу кявди оми, нечоли магазин мюскин оли кауппа. Kaskesniemissä käytiin kai ne rahvas, käytiin Kaskesniemissä ostoksille takai. Oli kyli, oli majaiselgy, teru, huopane, ahpoiselgy, kokkoilu, pieni kokkoilu. Kai nämä kylät oltiin pienemmät kuin Kaskesniemi. Kaskesniemi oli kaiken suurin kylä. Siitä oli vielä suori kylä. Suorella oli 3-4 kodia vielä voinan jälkeen. Ne koit oltiin suuret koit, ylenkarjalaiset koit, kun oltiin kai konjusnat tai kai pellot tai kai. On hävinnyt sekin kyllä. Tässä elettiin röbät, tässä elettiin 3 kilometriä on röbätty. Siellä käytiin kaikin tänne rahvasket, elettiin ruodoh, siitä on typpi, siitä on Nikonava selga. Tämä on mielenkiintoinen seutu sen vuoksi, että se niin kuin sijaitsee veden jakajalla. Eli toiset kylät niiden järvien rannoilla, joista vesi virtaa ääniseen, ja toiset sitten siellä, mistä vesi virtaa Aunuksen jokeen ja sen kautta sitten Laatokkaan. Ja tämä kertoo siitä, että ilmeisesti tämä seutu ei ole kovin aikaisin asutettu. Ja näistä kylistä ei todellakaan löydy mainintoja 1400- ja 1500-luvun asiakirjoista. Itse asiassa vanhin maininta, jonka itse löysin, niin se on 1700-luvun lopulta vanhoista tällaisista käsin tehtyistä kartoista, joita säilytetään Moskovassa muinaisten asiakirjojen arkistossa. Siellä nämä ovat jo kaikki kylät näkyvissä. Suurin osa nimistä ne perustuvat henkilön nimiin. Ja tämäkin kertoo siitä, että ilmeisesti seutu ei ole ikivanhoista ajoista alkaen asutettu. 1800 vuosisuol suvi Karjalas rubii lyženemää selgy kyliä. Ilmu lämpini, ajua kaskia da kylviä nagristu da villua, sai eiva järvi da jugirannuil kuzoli lämmimbi. Ga korgien bizgi kohtis, sellil kuzoldih vien jagajat. Toiseksi vahnois järvi da jugikylis lyženi rahvastu, joi täydynyh modu kaikile, pidemene elämäh uusih kohtih. Kolmandeksi selgy kylien lugu ei alkazvoi konzu Karjalas lyženi muotielui, kuda missä ajoa kezel ratas delegioil. Kuiba muita rahvas puututtu sellille, kun se ollut vesi tiedy. Suurdu järviä libo jogia. Nenga on roittu monet kaskesniemis ympäri olijat selgy kylezet. Niiden nimih on jedy alguelejen nimet. Moisi on ahpoi selgygi. Minulla sanottiin ensimmäinen musiikku, kun tuli sinne elämään, oli Ahpoi, karjalainen nimi, Ahpoi. Ja sen musiikan nimellä kylällä annettiin se nimi, siis musiikka oli Ahpoi. Ahpoi selvi. Onhan karjalainen nimi moinen, Ahpoi. Afanaisi. Ahpoi sellään kylä on sijoitunut Hesivien jagajal. Tämä kuvastuu kylän lähellä olijan pienen pyhöilammin nimeskin. Ja tämä pyhä on vanhassa vesinimistössä merkki tällaisesta rajasta, rajaseudusta. Siinä piilee vanha pyhäsanan merkitys, tällainen rajapaikka, aitapaikka, koska sana pyhä on alun perin tarkoittanut aidattua, pyhitettyä, siinä mielessä pyhitettyä seutua, koska sinne pääsy
oli kiellettyä. Ja tästä pyhävammestahan siitä pääsee niin kuin suoraan vesitietä tuonne Vaasenelle päin ja sieltä syväville. Ja sitten on olemassa sieltä vielä toinen vesitie, joka johtaa Tuoppajärvelle ja sieltä sitten Aunuksen jokeen ja sieltä sitten suoraan Vaatokalle. Kun taas tämä järvi, tämä Kaskisniemen järvi, niin sieltä joki virtaa Mangan jokeen ja sieltä sitten Pyhään jokeen ja sieltä sitten Suojuun ja Äänisen järveen. Eli tämä on todellakin tavainen vedenjakajaseutu. Tässä on tällainen vanha hautausmaa ja kappeli ja hyvin merkillinen tällainen kiviaita tämän hautausmaan vieressä tehty juuri tänne vedenjakajarajalle päin. Saattaa olla, että tällä on jokin vanhempikin merkitys kuin pelkkä tällainen hautausmaan aitous. Minde abu vien jagajat enne vahna soldih muizet tärgiet rahvahal. Innun manu naigo konzvie uluh muotielöi, rahvas on kulgiet tuvizitielöi myöte, jogiloi da järvilöi myöte. Kezel vene helda lautal, talvil riel da suksil. Jovespäi, libo järvespäi toise, toichu jovuttih kandamah venehi muodu myöte. Nilöi kohti, eri vizystilöin välil, sanottih vie taibali heksa. Teru oli yleensä moinen suurempi kylä kuin nämä kai, Huopanevanta kai. Ne oltiin pienemmät. Teru oli suuri kylä, Ylen suuri kylä oli. Kaunis Ylen Choma mäki, mäen piel oltiin ne kai koit Chomat. Mutta en minä voi sanoa, mitä on Teru. En voi vastata, mitä se on Teru. Sehän on Tirinti nimestä tällainen karjalainen asu. Muuten tiedetään, että Prääsä. Prääsenkylä on karjaloksi Teru, ja Teru on yksi Prääsenkylistä. Majaisilmi, vielä yksi selkäkylä. Onko se Maja, siis niin kuin Majava, tai onko se henkilön nimi? Sitä en osannut ihan tarkkaan sanoa, mutta todellakin tätä Majavaa niin, käytettiin tällaisena haukkumanimenä, liikanimenä. Esimerkiksi vepsiläiset sanoivat likanaamaista ihmistä majavaksi. Kanana, niin sen takana on myöskin tällainen kristillisperäinen Konan nimi. Mutta mahdollisesti myöskin Nikon on saanut tällaisen asun. Eipä suotta se venäläinen asu on Nikanavatsilka. Larissa Savelievan roindukyläisen Huobanevan nimi eroo toisis kyljen nimis. Kerras sitä etnisellitä. А, наверное, я её указываю, наверное, её на ней. Хобо, наверное, её указываю, скорее всего. Мога санотты, что хобо я её ли. Tällä tavoin ainakin nämä paikalliset asukkaat selittävät sen. Mutta jos niin kuin tarkastelee tämän nimen muiden tämän seudun nimien rivissä, niin voisi ajatella, että siinä on niin kuin sama perusta, eli vanha henkilön nimi. Ja Karjalastahan tunnetaan sana huopana, joka merkitsee tällaista sorsan tapaista vesilintua, tällaista vesiankkaa, joka on väriltään tällainen vaaleahko. Tämä on synnyttänyt tällaisen kielikuvan, joka tunnetaan karjalan kielestä. Eli huopanoksi sanotaan tällaista kalpeahkoa ihmistä, tällaista niin kuin vähän veristä ihmistä, jossa on vähän väriä. Miksipä se? Yhtelää kudaiba kyllä on vahnin. Kuusbo on eletty Kaskisniemen kasken ajajat. Kaksi sadoa seitsemän vuotta jo meidän kylää. Toiset näinä jälleenpäin näinä on stroittu kai. Tänne näinä esimerkiksi tulti helmiä rahvas. Kun tarkastelen näitä kylien nimiä, niin syntyi sellainen ajatus, että nämä tällaisia vanhimpia kyliä on voinut olla Kokkoilun kylää. Juuri sen vuoksi, että siinä tämän nimen loppuun on liitetty La, tai täkäläisittäin Lujohdin, joka on tällaisten vähän vanhempien asutusnimien merkki. Ja toinen tällainen vanha
loppuinen nimi on ilmeisesti ollut se kylä, joka nykyiset asukkaat tuntevat nimellä Repätty. Mutta vanhoista kartoista löytyy asu Rebätuli, siis Repättylä tai Repättylän kylä. Ja nämä molemmat, niin sekä Kokkoila että tämä Repättylä, niin nehän sisältävät tällaisen vanhan henkilön nimen. Sanoisin haukkumanimeen. Esimerkiksi tämä Repätty, niin ilmeisesti johtuu Repättäjä deskriptiivisestä verbistä, joka merkitsee lörpöttelyä. Ja karjalan kielen sanakirjasta löytyy sana Repätti, Repötti ja Repö, jotka molemmat viittaavat tai merkitsevät lörppöä. Kokkoilan kylä on Kaskesniemen järven toises pies, siekus järves päi virduau jogi. Kylä on kuulu juirinomazel pyhän varvoin časovnal. Se jo aamoin on puuttunut vardoittavien arvokkahien puhisien mustamerkelein luvetteloh. 1800 vuosien lopuus nostettu časovnu eroau kaikis toises ennen kaikkia omil kupoloil. Net on asuttu ei laukan moiseksi. Gakuzen kävyn moiseksi. Da jogehine käby suomut on vestetty pienen kuusahazen moiseksi. Kyläs ennen vieroitettiin kaksi kyliä, pieni da suuri Kokkoilu. Mis bon roinnuk tämä nimi? Kokkoi mi bon kokkoi. Kokkoi mi bon. Venjaksi sanoa sit viit nagramahru vitaraa vas. Kuto ty? Figa? Наверно. Сендах кучу ты кокой. Или левян там может кокой, кокой хайлю леви тоже. Как все ли не имеет? Кокой се, кокой се. Наверное, кокой ду пастетти. Кокой ты ед ми он. Пастетти, кокой ду херны хенке. Не он се мой зет руис яухос пастетти. И седа санот их кокой ду. Синне вой талкунуа панди, тойчи херны эсты панди. И может Юлен хвят мне мустан ве пастати война ялген и коккойду. Наверно сид лехти се ними коккойлу. Кокко карьялокши, niin se on todellakin tällainen solvava ele. Kokkoi nimiä on enemmän asutusnimiä hyvin paljon. Mä tunnen vepsäläiseltä alueelta tällaisia ja täältä Karjalastakin. Ja tää on todellakin tällainen vähän salaperäinen nimi siinä mielessä, kun rupeaa ajattelemaan, että mistä se johtuu. Yksi ajatus on se, että todellakin hyvin monet laavoppuiset nimet, niin nehän sisältävät tällaisia vanhoja liikanimiä, haukkumanimiä, jotka periytyivät suvussa. Ja voidaan olettaa, että tämän suvun alkumpania tunnettiin tällaisella haukkumanimellä. Olga Kalevan kanssa olemme miettineet sitä, että hyvin monet tällaiset sekä taikinaa että sitten taikinasta paistettujen piirakoiden nimitykset liittyvät vähän hölmöhkeen, vähäälyisten nimityksiin. Ja tämä kokkoihan se on sellainen piirakka, joka on hyvin helposti leivottu, hyvin helposti tehty. Sen muotokin on hyvin yksinkertainen, sitä ei kovin muodoilla, kun laitetaan paistamaan. Niin sen takana voisi olla tällainen kuva ihmisestä, jonka ajatuksetkin ovat vähän yksinkertaisia. Eli sellainen vähän hidasjärkinen ja vähäälyinen, vähän hölmöhkö, vähän typerähkö ihminen. Se on yksi mahdollinen selitys, mutta se ei tarkoita sitä, että tämä on niinku ihan sataprosenttisesti oikea. Hostelki kertoo, emme löydänny vastauksia kaikkiin paikan nimilöön arbaituksiin, ga kohteen nimet tuosta on autettu meidy, te just tuo enembezen oman kodimon endesis aijois. Kuda rodu, kuda sugu rubriekas, myö sanelemmo karjalaisen sugu nimilöön roindas, da merkityksessä. Тел кердуа опастун музини минеккой ротуттав мейян качою Егор Плюнкуев. Хенел гимойт тастеюсто, мизон ройну хенен сугуними. Васто нимистен тутке филологиен тейон доктору Ирма Муллонен. Мукава сугуними.
Joo, sehän tunnetaan tällaisessa karjalaisessa asussa ainakin kodin tai talon nimessä. Plunkun talo Riipuskalassa, ja on säilynyt tietoja myöskin Hyrsylästä, että siellä on asunut ennen toista maailmansotaa tällainen Plunkun Johor. Ilmeisesti tämä sukunimi kuuluu samaan ryhmään kuin muut samantapaiset aunukselaiset sukunimet, esimerkiksi Plinkujev ja Plinkun kodi tunnetaan aunuksesta, Plinkujev pääsestä, ja lisäksi pääsen piiristä tunnetaan Plänkki tai Plänkin kylä niminen kylä. Ja näiden kaikkien takana on ilmeisesti tällainen deskriptiivinen eli ääntä matkiva sanaa. Plinkkoa, kolista, hälistä. Kellon kalkattamisesta myöskin sanotaan, että se kello plinkkaa. Plinkkoa, kolista. Ja myöskin sama sanaa käytetään kellon kalkkaamisesta. Ja mitä Plinkujevia koskee, niin tunnetaan plunkata tällaisena ääntä matkivana, polskauttaa, moskauttaa. Esimerkiksi kiveen vedeh plunkkoi, tai sitten kopauttaa, napauttaa, plunkkoi kulakalpieh, suojärvillä sanotaan. Tätä samaa sanaa käytetään kuuluvasta mieleskelemisestä, kuvauttaa, hotkaista, esimerkiksi juo plunkuttau Säämäjärvellä. Mahtaisiko olla niin, että tämä Plunkujev esimerkiksi joi tällä tavoin. Mutta tässä tulee mieleen sitten vielä toinenkin ajatus, joka liittyy siihen, että nämä yllä mainitut tällaisia ääntä matkivat sanat, verbit, niin niillä on myöskin tällainen toinen kuvannollinen merkitys, sekundaarinen merkitys, joka liittyy puhumiseen, koska puhuminen on myöskin tällaista ääntämistä, plenkuttoa, niin tätä verbiä käytetään paljosta puhumisesta ja tällaisesta vähän hölmöstä puhumisesta. Plänkyttäjä käytetään lörpöttelystä, jäittelystä, pagiset plänkytät sanotaan. Niin tässä yhteydessä voisi ajatella, että myöskin tämä verbi, jonka pohjana on Plunkujen sukunimen pohjana, siis tämä plunkata, niin mahdollisesti tämäkin on merkinnyt puhumista. Puhumisen tapaa, lörpöttelyä tai sitten sellaista vähän hölynpölystä puhumista. Ei toistaiseksi, en ole löytänyt tätä merkitystä sanakirjoista, mutta koska nämä näin läheiset, fonettisesti läheiset variantit, niin niitä käytettiin tässä merkityksessä, niin tuntuu aika todennäköiseltä, että tämä Plunkujevkin on mahdollisesti tätä samaa juurta. Jälkimme tuli tien juuret, tien jäljet katsojien kilvan aiku. On noko sideylinen jälvuotet tihneet, ketyötti vastaukset kysymyksiin. Niitä yli kolme. Minä heti muistoitan, mitä kysyin mennyt kerran. Konzubo oli alustettu Aleksandru Svirskoin monasteri. Milloin kuuluju Abram Jevtihievich Čukov? Kunnissa lodeinoin konnoin karjalaiset kylät kuulutti Anuksen gubernieh yhtes toisien livgiläisien eläinty molenkel. Kuunnelko oikeat vastaukset. Aleksandru Svirskoin monasteri oli alustettu 1400 vuosien lopussa. Abram Jevtihievich Čukov oli kuuluju suornoin dabylinoin sanelii Pudogan Čupun gorkan kyläspäi, heili 1800 vuosinnu. Lodeinoin konnoin karjalaiset kylät yhtes toisien livgiläisien eläindymuolenkel kuulutti Anuksen gubernieh vuodessa 1922. Teidän juuret teidän jäljet kilvan voittajaksi täällä kertoo Rudi Natalia Iškina. Hei oikein vastaa kaikkiin kysymyksiin.
Vastaukset Natalia kirjoitti Livviksi. Teidän juuri teidän jäljet katsien kilvan voittaja Natalia Iškina tänne päätyli meille studia. Terve Natalia. Terve. Спасибо суури сину ваставоксис, сине олад молодчу, кирю тит карьялакса, вастает ойгей, а олигу югей вастата. Се оли кебие. Кузба сине лёвид ваставоксет. Мя вехазен качан интернет аспей. Нюгёй мина тахто зен сину андуа темен, чё ман визакой во ваккайзан, той нахса сину лепедео. Теме он нюгёй сину, омал пиел, омал алю луннастетто. Рубьет го сине вие vastuoma meidän teidän juuri teidän jäljet kysymyksiä. Muga rubien ja lehpeä rubien. Kehoitatko sinä toisiinkin sinun dovarishoi? Muga voin kehoittaa minulla olla dovarishat, kuda tahtattas ottaa osua teidän ohjelmas. Спасибо sinu suuri. Rubiemme vuottama sinu speuusia vastauksia. Kaikki hyviä. A myö jatkamme jälleen. От такого бумагу палайны да кирютын да варустукко кирюттамах узи кюзюмюксей. Нейді тоста он колме. Миде муду, каске на юа, коске юа пайка ниме карьялас, тю тиетті. Миде муду, сел гюнимисту кюлие, карьялас, тю тиетті. Войтого селлите нилю нимет. Миде карьялас то лигу ниме, тю тиетті. Куйбо резі телді, либо ними телді грахвасту, teidän kyläs. Sanon kysymykset vielä kerran, kun ehtisitte kirjoittua. Mitä muudu kaskena juo, koske juo paikan nimiä Karjalas, työ tiedätte? Mitä muudu selgynimistö kyliä Karjalas, työ tiedätte? Voitteko sellitte niille nimet? Mitä Karjalas tu liigu nimiä, työ tiedätte? Kuibo reziteldi, libo nimiteldi rahvastu, teidän kyläs. Vastaukset työntekijä pakkaskun 10. päivässä sähköpostoadressiin paikan nimet pochin händene yandex.ru. Vastata voibi karjalaksi, vepsäksi, suomeksi, libo venjaksi. Voittajaksi piesiössä, kenaigoina ei jalkirjuttaa oikeat täydellisimmät vastaukset. Voittaja suo lahjaksi lempi kalendoran vuoveksi 2016 da priežen lyydilliset sananpolvet nimisen kirjan Karjalan da suomen kielel. Mollembat on painannu dandanu lahjaksi Petroskoilainen periodika julgoma. Meidän tämän kertaisen vastauksen aiku on loppumas. Tuli lähtin minä läkköilleen programmu Roihes tuliel kuul. Pakkaskuun 28. päivä. Kun teillä on ollut mitä tahto kysyttäviä, libo toivotettavaa, gavoitto kirjoittua, libo soittua mieleen. Kaikkea hyviä!